Iltaa. Iltaa. Ihanasti jengiä. Ja pakko sanoa, että on muuten kaivattu live-musiikkia. Ai että, ihana kun olette tullut tänne kaikki. Pidetään huolta toisista ja nautitaan live-musiikin ihanasta voimasta. Tämä seuraava kappale on sävelletty melkein 100 vuotta sitten, mutta sopii erittäin hyvin tähän koronavuoden jälkeiseen, tai toivottavasti hyvin pian jälkeiseen aikaan, miten tärkeää on ihmiskontakti. Person to person, okei! Okay.